Tervetuloa Jalkapallostudioon Kanal Plusalle. Eurooppa-liigan viimeinen karsintavaihe on menossa. Panoksena on lohkopaikka HJK Besiktas ja niistä asetelmista lähdetään, että HJK on ensimmäisen pelin jälkeen 2-0 tappiolla. Mikuli, mitä merkitsee nyt, että HJK pelaa kotona? No siis aina Eurocapeissa ja itsellä tietysti on kokemuksia niistä, että koti- ja vieraspelit ne on aivan eri maailma. Ja HJK mun mielestä pitää ottaa se isännän ote heti alkuun, mutta kuitenkin pitää olla aika varovainen, koska sitä vierasmaalia ei tullut sieltä Turkista, niin ei saa antaa vastustajakaan tänään tehdä täällä Helsingissä. HJK lähtee meidän tietojemme mukaan 2 kärjellä Keke pelaamaan. Mitä se tulee tarkoittamaan pelin kannalta? No tietenkin Antti Muurinen on painostunut koko viikko, että pitää olla rohkeampi kuin viime pelissä. Oli se suurin pettymys mulle henkilökohtaisesti viime ottelussa oli nimenomaan se, että ei lähtenyt eteenpäin silloin, kun oli mahdollista koko ajan. Tänään niillä on pakko tehdä näin. Ja mä uskon, että sitten tämä tekonurmikenttä Marana tekee oman tehtävänsä myöskin. Muurinen arveli myös, että vastustaja saattaa olla hieman ylimielinen puheista huolimatta. Siellä kutit ja muut ovat sanoneet, että todella kova joukkue vastassa ja tärkeä peli. Luuletko, että Besiktas saattaisi silti vähän aliarvioida HJK? Kyllä mä uskon, että siellä pientä semmoista on. Että se on kuitenkin 2-0, se on hyvä lukema kotota. Ja hei, Kuti, se on pelannut suht isoja stadion, suht isoja otteluita, niin ihan rehellisesti voidaan sanoa, että ei välttämättä ihan parhaimmillaan ja syty tämmöisiä otteluita. Ja Turkin TV-selostaja sanoi, että muutenkin pojilla on kovat luulot itsestään, sanoi, että siinä joukkueessa kaikki ovat kapteeneja. Pienet veikkaukset tähän väliin, Keke, kumpi ottelu tänään voittaa vai pelataanko tasa? No mä uskon että Besiktas voittaa tämän pelin joka tapauksessa, koska on kovat painit HJK:lle tehdä maalia. Niillä on pakko saada vähintään 2 maalia ja sitten varmasti Besiktas pystyy käyttämään sitten ne tilaa, mikä sen tuo. No, tunnelma on huikea ja Mikulilla on kokemusta pelata kotona Besiktasia vastaan. Mitä siitä veikkaa? No mä veikkaan, että historia toistaa itsensä, eli silloin 90-luvun puolesvälissä, kun HJK viimeksi pelasi Besiktasia vastaan, niin se päättyi 1-1. Ja mä uskon, että HJK menee 1-0 johtoon, saadaan stadion hyvin mukaan, mutta sitten vastahyökkäyksestä 1-1. No, studiosta ei luottoa löydy, mutta onneksi sitä löytyy HJK:n riveistä, ainakin jos valmentaja Muurista on uskominen. HJK:n ja Besiktasin välinen Eurooppa-liigan ensimmäinen osaottelu Istanbulissa oli HJK:lle täsmälleen niin vaikea kuin etukäteen osattiin odottaa. Kiihkeä kotiyleisö ja tukahduttava kuumuus yhdessä huipputaitavia yksilöitä vilisevän kotijoukkueen kanssa oli HJK:lle liian iso pala kakkua syötäväksi ja Besiktas vei voiton 2-0. Besiktas oli helsinkiläisiä askeleen edellä joka osa-alueella ja se olisi voinut heittää 2 maalin sijaan enemmänkin häkkejä. Sen hyökkäyspäässä oli luovuutta ja monipuolisuutta, vaikka Real Madridista hankittu Guti vielä hakikin huippukuntoaan. Kyllä me halutaan uskoa, että 2-0 ei ole niin suuri ero, etteikö se olisi mahdollisuus kuroa kiinni tietoisena siitä, että vierasmaaliin he eivät saa päästä tekemään. Me ollaan rohkeampia. Me halutaan pitää palloa enemmän, halutaan luoda tilanteita ja saadaan sitä kautta toivottavasti maalit. Jos ajatellaan sitä ensimmäistä osaottelua, niin heidän puolustus antoi meille kyllä tiettyjä mahdollisuuksia ja siihen me halutaan uskoa nytkin. HJK:n yllätysmahdollisuuksia ei myöskään heikennä pätkääkään fakta, että Sonera Stadiumin keinonurmi on luokkaa B. HJK voi lähteä otteluun aika hyvillä fiiliksillä ilman paineita. Mitään hävittävää sillä ei ole ja sunnuntain 1-0 voitto Lahdesta kasvatti klubin johtoa Veikkausliigassa jo 6 pisteeseen. Ainoana miinuksena voidaan pitää Medon puuttumista Besiktas-ottelusta. Medo on niin kauan haikailu ulkomaille ja jos tällainen tilaisuus tulee, että hän menee Mestareiden liigan joukkueeseen, niin se on ihan hieno juttu ja täytyy toivoa Medolle vaan kaikkea hyvää. Turkkilainen sauna on nyt nähty ja löylyt olisivat voineet olla kovemmatkin. Keinonurmi ja kova kotikatsomo antavat klubille varmasti selkeän kotikenttäedun, joten ei muuta kuin tutustuttamaan Besiktasin miehet suomalaiseen saunakulttuuriin. Töölön Hornan kattilaan. Aika viileä sauna tästä tänään saatiin, mutta tunnelma lämmin, stadion on täynnä. Joukkue luottaa siis itseensä ainakin valmentajapuheiden mukaan. Katsotaan minkälaisella kokoonpanolla HJK tänään lähtee Besiktasia kaatamaan. Ja niin kuin tuossa jo uumoiltiin, niin HJKlla on tänään 2 kärkeä, Keke, Juho Mäkelä ja Akseli Pelo. Joo, ja Johannes Vesto on ottanut Sebastian Sosan paikan siellä oikealla puolella. Tafta Barnormin paikan, tämä ja Shane Paula keskimäisen keskikentän. Lievä ehkä yllätys on se, että Mikko Sumusalo pelaa vasenpakki, ei kansikas. Molemmat yhtä hyvä puolustava, eikä Sumusalo on pikkuisen luovampi hyökkäysasioissa.
Ja sitten vastustaja Besiktasin kokoonpano, josta löytyy pari kovaa nimeä, niistä jo puhuttiin ennen ensimmäistä kamppailua. Kentällä muun muassa siis Real Madridissa esiintynyt Guti ja sitten Portugalin maajoukkueessakin esiintynyt Quaresma. Joo, kyllä tietenkin Quaresma me nähtiin viime viikon pelissä silloin, kun loistavia keskityksiä ja hieno maali, mitä se teki siellä ihan ominsa. Sitten on Bobo, numero 13, se Davison, Rogerio da Silva, joka on sitten niiden johtava peli siinä karjassa. Ja ei unohda sitten Ferrari, joka on pelannut myöskin muun muassa Evertonissa ainakin paha aika sitten, että niillä on laadukkaita pelaajia. Ja valmentajana Ben Schuster, joka muistetaan muun muassa Real Madridin valmennusvastuusta ja tietysti myös Saksan maajoukkoista Real Madridissa myös pelaajana. HJK:lla on menestystä eurokentiltä, se on ainoa suomalainen joukkue, joka on ollut mukana Mestareiden liigassa ja silloin oli myös Miguli mukana, vaikka silloin HJK teki eräänlaisen ihmeen, niin sitten tänään siihen ei kuitenkaan luoteta. No niin, siis mä lähden siitä kuitenkin, että se HJK saa stadionin syttymään ja menee 1-0 johtoon ja sitten sen jälkeen kaikkihan on mahdollista, mutta niin taitava porukka, niin mun mielestä vaan se todennäköisyys siihen, että sit joku pääsee jossain vaiheessa läpi ja tekee sen 1-1. Mutta niin kuin ruudussakin tuossa äsken nähtiin, muun muassa vuonna 1982 HJK kuritti kotistadionilla silloin Euroopan parhaisiin seurajoukkueisiin kuulunutta Liverpoolia. Atik Ismail teki silloin maali. Atik istui täällä katsomassa tänään, mistä ajattelee kummalla puolella se on itse asiassa. Niin, Atik ainakin sanonut, että on HJK puolella. Minkälaiset ovat sitten pelaajien mietteet ennen kamppailua? Siitä meille ottaa selvää Antti Salo. Niin, Johannes Westö, iso matsi edessä. Minkälaiset on joukkojen tunnelmat ennen Besiktas-kamppailua? No aika rauhalliset ja odottavat ensinnäkin, että hieno pelitulos. Ei muuta kuin pelaamaan. Miten HJK pitää tähän kamppailuun lähteä 2-0 taululla? Laittaa kaiken peliin ja sit toivoo, että on hyvä päivä ja vähän onneakin mukana, niin se on ihan mahdollista. Kuinka tärkeänä joukkue pitää tätä kamppailua verrattuna nyt Veikkausliigaan esimerkiksi? Sielläkin mestaruus on jaossa. No niin kuin sanoin, niin tärkeä peli tää on, mut niinkin on noin Veikkausliigapelit, mut nyt ollaan keskitytty sen Lahti-pelin jälkeen ihan pelkästään tähän ja kaikki on suunnattu tätä hetkeä varten. Vielä miten Pukukoppi otti vastaan tuon Medon lähdön? No ehkä se kuitenkin vähän odotettu sillä tavalla oli, että koko ajan ollut jotain puhetta siitä, mutta totta kai että tuli näin yhtäkkiä ja juuri ennen tätä peliä, niin totta kai se oli pieni yllätys, mutta pitää mennä niillä, mitkä meillä on. Ja kyllä mä luulen, että niillä myös pärjätään. Medo yksi HJK parhaista pelaajista siirtyy siis Partizan Belgradiin, joka on mukana myös Mestareiden liigan lohkovaiheessa. Voiko siinä Mikuli olla myöskin sellainen, että vaikka yksi parhaista pelaajista lähtee, niin sitten homma on selvä? Sitä ei tarvitse kundiakaan tuolla Pukukopissa miettiä, mitä tapahtuu. No niin kuin Westö tuossa just sanoi, että se on nyt ollut jo kauan roikkunut ilmassa, että Medo on lähdössä tai aina jotain virityksiä johonkin. Ja nyt se vaan toteutui. Ja kuitenkin pitää muistaa, että klubi pelasi vierasottelu ilman Medoa Turkissa Besiktasiin vastaan ja siinä on jätki ollut muita paikkaamassa sitä, että se on aina toisen mahdollisuus ja ei se Medokaan kuitenkaan ihan mikään semmoinen pelaaja, että sitä kukaan voisi paikata. Asetelma on Keke sikäli mielenkiintoinen, että HJK pitäisi hyökätä, pitäisi tehdä ainakin ne pari maalia, mutta omiin ei saisi mennä yhtään. Eli mihin laitetaan se balanssi? Se on nimenomaan se balanssi ja löydettävä se raja siinä mielessä, mutta tietenkin maltillisesti hyökätään. Täytyy muistaa, silloin 2 keskikentämiehet, jotka ovat myös molemmat pystyvät tasapainota keskikentä, eli Dema ja Shane Fowler. Se, mikä on tärkeää myöskin, että pystyy pitämään pallon paremmin kuin siellä turkilaisessa saunassa viime viikolla. Että pallo ei pysynyt kovin paljon HJK:lle ja ne on pakko pitää sitten välillä, että henkisesti ne saa sitten hyvä ote. No siellä vastustajalla on todella taitavia pelaajia. Viimeksi pelattiin turkkilaisessa saunassa vielä aika kuhmuraisella pellolla. Tänään pelataan erittäin tasaisella alustalla, mutta tuo alusta on tehty muovista ja se on äärettömän märkä. Kumpaa se suosii? No ilman muuta HJK, että HJK on siinä nyt jo monta vuotta jätkät pelannut, niin ei siitä ole niinku kahta sanaa.
sanaa siitä, että kumpi se suosii. Että oliko turkkilaiset 2 kerran Istanbulissa treenannut muovilla ja kerran täällä, että ei niin kauheasti siitä kokemusta ole. Että kyllä se on etu on hoidettu. Mites tuo muovi tuossa muuten muuttuu, kun täälläkin on tullut vettä aika lailla ottelualla? No se on yksi asia tietenkin, että jos on todella märkä kenttä ja se pysyy marana, että se jollain tavalla suosii teknisempiä ja taitavampia pelaajia, missä todennäköisesti on itse asiassa on pesitaksissa siinä mielessä. HJK pitäisi sitä palloa pystyä pitämään, Mikuli, onko siellä kentällä sellaisia pelaajia, jotka ottavat vastuun ja pitävät? No jos ei ole ollut, niin nyt pitää löytyä. Vierasottelussa niitä vastuunkantajia mun mielestä ei ollut tarpeeksi. Ja mikä on sääli, että nimenomaan nämä kokeneet jätkät Saarinen, Riihilahti, jotka on varmaan osittain hankittu seuraan ihan vaan Eurocuppeja ajatellen, ne ei ole pystynyt näissä pelaamaan, koska ne on äärimmäisen tärkeät jätkiä just näissä otteluissa. Kun otetaan vastaan, on taitavia, niin uskalletaan pitää sitä palloa. Ja nyt tuosta joukkueesta vaan pitää löytyä niitä kavereita, ketkä ottaa sen askeleen eteenpäin ja uskaltaa pitää palloa, pelaa sitä helppoa ja sitä kautta saada ottelu haltuun. Näytön paikka ja niin taitaa myös olla suomalaisella jalkapalloyleisöllä. Yleisössä nimittäin sen verran paljon vierasjoukkoja faneja, että myös täällä kamppaillaan. Tästä puheenvuoro Juha Taivaiselle. HJK:lla on siis edessään vaikea, miltei mahdoton tehtävä, mutta ei heitetä kirvestä kaivoon. Heti kättelyssä vaan toivotaan klubin kannalta parasta ja hyvää kamppailua. Tässä vielä HJK:n avaus. Rafin ja Sumusalo puolustuksessa laidalla, Magnusson Ojala toppareina. Keskikentällä laidalla Dabdabaa sekä Johannes Westö, Jane Fowler, Demak keskikentän ytimessä, kädessä Pelvas ja Mäkelä. Siinä vilahti ilmeisesti myöskin varsin pikaisesti tuo vierasjoukkueen avauskokoonpano. Käydään se hetken kuluttua läpi, siinä ottelun erotuomari. Hän on 35-vuotias tanskalainen. Tässä tulee Bernd Schusterin luotsaama BJK. Cenk jatkaa edelleen maalilla. Nuori turkkilaisveskari on syrjäyttänyt muun muassa Rysty Rechberin, joka on tänään vaihtoveskarina. Cenk on pelannut viime viikonlopun sarjaottelua lukuun ottamatta kaikki kamppailut tällä kaudella Besiktasin maalin suulla. Puolustuksessa 4 miestä, täsmälleen sama nelikko kuin reilu viikko sitten Inönü-stadionilla Istanbulissa. Ekrem, Zapotocni, Ferrari, Ismail, 17, 30, 27 ja 3 herrojen numerot. Keskentän pohjalla 2 miestä, 28 Fabian Ernst sekä 19 Necip. Nuorukainen, joka tuli viimeiseksi 20 minuutiksi Istanbulissa peliin mukaan. Laitureina 9 Roberto Hilbert, joka teki tuon kiistanalaisen avausmaalin Turkissa, ja 7 Ricardo Quaresma, joka puolestaan teki häikäisevällä yksilösuorituksella ottelun lopullisesti ratkaisen 2-0 maalin. Guti heidän välissään 10 paikalla numerolla 14 ja piikissä Bobo numerolla 13. Näin kaikki on valmista tähän Eurooppa-liigan playoff-kamppailuun HJK ja Besiktasin välillä. Ja näin lähtee Besiktas pyörittämään peliä. HJK kuitenkin riistää pallon nopeasti. Mäkelä jättää kantapäällä nätisti. Mäkelä saa pallon uudelleen, mutta seuraava syöttö ei menekään enää omille väliin. Pääsee Matteo Ferrari, jolla on kokemusta myöskin Italian maajoukkueesta. Aikamoinen CV miehellä, seurana muun muassa Parma, Rooma, Everton, Genoa. Besiktasin hän tuli viime vuoden heinäkuussa 4-vuotisella sopimuksella, eli toinen sopimuskausi hänellä meneillään. Näin lähtee Mustien kotkien vastaisku Vuoskonsertin saattelemana käyntiin. Pallo oikeaan laitaan Roberto Hilbertille. Ekrem, Guti. Miltei 4. vuosisata Real Madridissa sujui Gutilla. Nyt siis on aivan uusissa maisemissa ja varmasti hiukan ihmeessään tämän Sonera-stadionin niin kutsutun nurmimaton kanssa. Akseli Pelvas, pallo rinnalla alas. Hän saa välittömästi kimppunsa Fabian Erstin. Ja näin vapautetaan Mäkelä läpiajo, mutta ei saa Mäkelä palloa kontrolliin missään vaiheessa, vaan turkkilaismahti Cenk, joka hoiti harvat tilanteensa myöskin tuossa avauskamppailussa erinomaisesti, selvittää tämän tilanteen tulemalla oikea-aikaisesti ulos, ja siinä Mäkelän tasapaino sen verran horjui, että hän ei saanut missään vaiheessa palloa täydellisesti kontrolliin. Tunnelma on ainakin kohdillaan heti ottelun alkuminuuteilla Sonera-stadionilla. Besiktas oli varannut koko pohjoispäädyn itselleen 1600 paikkaa, mutta noin nopeasti arveltuna ehkäpä 150 BJK-kannattajaa löytyy tuolta Besiktasin maalin takaa.
Näin pelataan. Besiktas-kapteeni Bobo irti pallostaan, katselee välittömästi anovasti Rasmussenin suuntaan. Vaparivihelystä ei kuulu ja näin lähtee Ismail. Ja Guti nostamaan vierasjoukkojen hyökkäystä Quaresmaa. Tulee keskustaan pallon kanssa. Tätä palloa Necipillä, sen jälkeen Guti, mutta HJK-puolustus selvittää tilanteen. Ekrem. Hilbert. Ja pallo karkaa saksalaispelaajan jalasta sivurajan ulkopuolelle. Hilbert oli voittamassa Stuttgartin ensimmäistä Bundesliga-mestaruutta 15 vuoteen. 3 vuotta takaperin. Jälleen haetaan Mäkelää ja kyllä on videot varmasti katseltu myöskin Besiktas-leirissä, sillä hyvin tuli jälleen Cenk ulos maaliltaan. Mäkelä kärkkyy jälleen aivan siinä paitsi rajamaalla. Dabdabaa. Mutta syöttötarkkuudessa ja voimakkuudessa on toivomisen varaa rajaheittotilanteesta vieraille. Tuo avausosa jätti siis HJK-leirissä jossiteltavaa. Päivänselvä rankkari vietiin romanilaistuomarilta. Meni täydellisesti puppupöksyyn Istanbulin alkuillassa. Ja vastaavasti Jarno Parikan läpiajon onnistui Cenk hienolla ulostulollaan torjumaan. Näin ollen tärkeä vierasmaali jäi tekemättä. Ja se tietysti vaikeuttaa tänään klubin asemaa. Olosuhteet ovat aivan jotain muuta kuin reilu viikko sitten Turkissa, jolloin lämpötila oli noin 35-37 astetta. Lämpötila ehkä vajaat parikymmentä ja tänään pelataan hyvin ailahtelevassa suomalaisen etelärannikon säässä. Vettä on tullut pitkin päivää paikallisena sadekuurona, joten tuo kiistelty pelialusta on varmasti petollisen liukas ja se aiheuttaa omat haasteensa pelaajille. HJK:lle tämä alusta on hyvin tuttu, vaikea syötön antaa Sumusalo Fowlerilla. Suuria vaikeuksia saada palloa omalla joukkueelleen, lopulta Pelvas pelaa laitaan. Siellä kuitenkin Ekrem pitää maan helposti kurissa. Hilbert Arakel alakertaan ja sieltä tulee Chapotocinin nosto, jolla tavoiteltiin Boboa. Pallo jälleen kentän rajojen ulkopuolelle. Ottelun alku on jo osoittanut sen, että tänään on aivan erilainen henki kamppailussa kuin Besiktasin kotiluolassa. Silloin kotijoukkue otti heti alkuvihellyksestä alkaen tahtipuikon hallintaansa ja pyöritti peliä mielin määrin. Noin 70% piti Besiktas siinä kamppailussa palloa hallussaan. Tänään HJK varmasti tulee haastamaan tuossa pallonhallintaprosentissa Besiktasin aivan toisella lailla. Kokonaan toinen asia tietysti on se, että onnistuuko Muurisen Sikermä siinä, sillä turkkilaisten taitotaso on kyllä, se oli luokkaa parempaa ainakin tuossa avausosassa. Jokaisen kentällä viilettävän klubilaisen on tänään yllättävä 100% suoritukseen, jotta jatkopaikka olisi mahdollisuuksien rajoissa. Reilut 5 minuuttia on pelattu ja kauan kestää ennen kuin nuori Besiktas-vahti Cenk saa pallon maalipotkusta peliin. Ekrem. Cenkhän on vasta 22-vuotias ja Göztepeessä hän pelasi ennen kuin siirtyi Denizlisporiin 18-vuotiaana ja on nyt valloittamassa ykkösvahdin tonttia Besiktasissa, jonne siirtyi kesäkuun lopussa 1 000 000 euron kaupassa 5-vuotisella sopimuksella. Klubin rajaheitto. Ja Westö jättää pallon sivurajalle Rafinhalle. Rafinha oli juuri se pelaaja, joka kaadettiin loppuhetkillä Innenstadionilla rankkarin arvoisesti, mutta ei ollut. Romanilaistuomari Hatejanilla silloin pokkaa, viheltää 11 metristä sinivalkoisille. Dema, vuokramies popastaa, pelaa pallo laitaan ja näin haetaan jälleen Mäkelää, mutta ei ole taaskaan askelmerkki kohdallaan ja pallo ajatuu Cenkille asti. Meidän on siis edelleen Belgradissa neuvottelemassa siirrostaan
Arvioiden mukaan 300, ehkä 400 000 euroa vaihtaa siinä kaupassa omistajaa. Jos se kunnia mitä ilmeisin kun Medo Partizaniin siirtyy.